Tervetuloa tänne Keravan kirjastoon. Meillä on hieno tilaisuus nyt päästä kuulemaan Finlandia-ehdokas Jukka Viikilää. Ja keskustelemme taivaallisesta vastaanotosta. Ja tämä kirjahan on saanut taivaallisen vastaanoton, mutta aloitetaanpas Jukka siitä, että mitä kumpaa sä tarkoitat nimellä? Sitä, minkälaisen vastaanoton Akvarelle ja Engelin kaupungista sai vai vai, vai tätä? Tämähän on tota, tietoisesti niin moni, moniaalle aukeava nimi, ja tota, sen tarkoituskin on herättää tällaisia kysymyksiä. Ja, tota, siihen ei ole yhtä vastausta, että kirjahan itsessään on muodoltaan kirjan vastaanotto, jossa, niin kuin, jossa tavallaan kymmenet, elleivät, ellei sadat lukijat, niin kuin tavallaan antaa vastaanoton kirjasta. Eli kertoo näkemyksiään tästä, ää, sanotaanko kirjan sisällä olevasta toisesta kirjasta, jonka senkin nimi on Taivaallinen vastaanotto. Mutta mut, kyllä kirja mainitsee myös, tai oikeastaan tämä kirja, Tämä sisällä, kirjan sisällä oleva taivaallinen vastaanottokirja mainitsee myös kyllä engelkirjan ja toteaa jotakin senkin vastaanotosta. Sitten kirjahan on sillä tavalla myös uh, vähän niin kuin röyhkeästi uh, niin kuin nimetty, että, että sen tarkoitus on tietenkin leikkimielestä myös ennustaa sitten tuon kädessä olevan kirjan vastaanottua. Yllätyitkö, kun sinulle kävikin tällä tavalla? No tuohan on siltä tavalla siis semmoinen riski, että siis jo pelkästään tosta syystä, että se nimi on taivaallinen vastaanotto ja sitten toisaalta se, että se on tavallaan mun kirjoista myös niin kuin henkilökohtaisin ja käsittelee paljon hyvin henkilökohtaisia asioita, niin siinä mielessä on tavallaan niin kuin se riski on olemassa, että että se niin kuin tyrmättäisi tai sitten ei lainkaan pidettäisi. Tai että se saisi niin tyrmäävän vastaanoton. Ja silloin niin kuin se olisi niin kuin entistä häpeällisempää ja entistä nolompaa ja entistä nöyryyttävämpää, kun on mennyt vielä nimeämään huonon kirjansa tuolla tavalla. Niin tavallaan tässä otetaan tämmöinen, tietenkin vähän pilkes silmäkulmassa, mutta mutta yhtä kaikki kuitenkin painokoneet sen nimen siihen on painattanut, niin tämmöinen riski myös. Mutta Pietari, ei vetässyt ovea kiinni, vaan pääsit läpi ovesta taivaalliseen vastaanottoon, jonka lähellä itsekin olet ollut. Mutta ei mennä vielä siihen. Mennään tähän heti suoraan isoon asiaan, tämän kirjan rakenteeseen. En muista lukeneeni koskaan sellaista kirjaa, joka olisi edellä aikaansa, siis kuvaisi sitä, miten se kirja ö, otetaan vastaan, mitä mieltä ihmiset ovat siitä. Siis täällä on tosiaan, niin kuin sanoit, lukuisia nimiä, jotka kommentoivat, että, että minkälainen tämä kirja on. Ja ö, täällä kirjoitat muun muassa... Paavon pohtimaan, että minua kiinnostaa, mistä kohdasta kirjoittaja aloittaa teoksensa. Tiedän, että tarinan tasolla taivaallinen vastaotto kertoo Jan Holmin sydänleikkauksesta. Se lukee live, lieve tekstissäkin ja kirjailija joutuu punnitsemaan elämänsä arvoja ja niin edespäin. Niin Täällä on lukuisia sellaisia kommentteja, jotka näyttävät siltä, että nämä ihmiset ovat jo lukeneet tämän kirjan. Niin Tuossa on tuo kaksinaisuus tavallaan, että, että toisaalta tässä kommentoidaan tämmöistä niin fiktiivistä kirjaa, tai voisi sanoa, että fiktiivistä fiktiivistä kirjaa, eli tätä ää, kirjan sisällä olevaa taivallista vastaanottoa, josta sitten on myös yhtenä teksti materiaalina niin kuin tällainen aika niin kuin lukuisat sitaatit tästä olemassa olemattomasta kirjasta. Et siinä on tavallaan, kirjahan muodostuu ikään kuin sitten tästä ikään kuin pohdinnasta, minkä tämä kirja aiheuttaa. Et siinä on niin kuin, tavallaan, niin kuin, se on niin kuin monisyinen, monisyinen tämä ja tokihan sitten se samaan aikaan niin kuin puhuu tästä ja tulee puhuneeksi tästä käsillä olevasta fyysisestä taivaallinen vastaanottokirjasta. Ja jollain tavalla myös niin kuin, perustelleeksi näiden, näiden, henkilöiden kautta niin tämän, tämän niin kuin, estetiikkaa. Ja siinä on vähän sellainen vaarakin mulla ollut, että, että mä oon niin pyrkinyt sitten vähän niin kuin, rajoittamaan sellaista, että mä liikaa sitten puolustelen koko ajan. Että siinä ei tule sellaista ajatusta, että mä puolustelen ja selitän tietysti myös omaa kirjaa, kirjaan ja, ja anon sitten tavallaan hyväksyntää sille kirjalle tällä jatkuvalla tota, poetiikan hahmottelemisella. Mutta kirjahan on enemmän kuin oikeastaan... Ää, nimenomainen kirja oikeastaan mistään, niin se on enemmän tavallaan kirjallisuutta. Eli siinä pohditaan ehkä tavallaan kirjallisuutta, ollaan kirjallisuuden äärellä enemmän kuin minkään nimenomaisen tarinan äärellä. Tämä on ehkä semmoinen keskeinen ajatus jotenkin siinä muodosta, millä perustelen sitä, että se tällä kertaa ei lueta tarinaa sydänleikkauks vaikkapa sydänleikkaukseen joutuvasta kirjailijasta pisteestä A pisteeseen B, jossa hänelle tapahtuu erilaisia asioita, erilaisten vastoinkäymisten jälkeen hän selviää tai on selviämättä, vaan sitten ikään kuin tämän tarinan äärellä pohditaan itse kertomista ja itse, itse kirjallisuutta. Jotenkin onko tämä sitten metakirjallisuutta, mutta vuotaan myös tällaista ikään kuin tämmöinen muistikirja kirjo, kirjan lukemisesta. Kyllä sä laitat muutamat hahmot myös kritisoimaan tätä. Ville ei ollut ihan innostunut enemmän ehkä käsikirja kuin romaani. Linneakin oli jo lukenut kirjasi. Taivaallisesta vastaanotosta en voi sanoa hirveästi pitäväni. Mielestäni se on rakenteeton. Tuntui, tuntuu kuin kirjailija ei olisi jaksanut nähdä vaivaa romanimuodon eteen. Mennään tähän rakenteeseen, siis ei tarinallinen. Ja tarinallisuudestakin sä kirjoitat velimatin ajattelevan, että tarinallisuuden kanssa on silti oltava tarkkana. Pienikin lupaus tarinasta saa lukijan lopettamaan yksityiskohtien lukemisen, kielen, kuuntelemisen, kaiken, mikä on kirjallisuudessa arvokkainta. Missä vaiheessa kirjoittaessa tämä muoto alkoi hakea? tähän suuntaan, että se ei ollut tarinallinen. Joo, toi itse asiassa meni niin päin mulla, että mulla oli jo pitkään, itse huomattavankin pitkään ollut tämän tyyppinen niin kuin, muotoajatus mielessä. Ja mä olin tota, siis ennen oikeastaan, kun mä olin proosaa niin mulla oli tällainen tota, ajatus tällaisesta, sen nimi oli selitysteos, Siis runokokoelman ajatus, että se on tämmöinen niinku kommentaari runokokoelmasta. Niinku tällainen kommentaari, että siitä puuttuu vaan se runokokoelma. Että se runokokoelma käsittää sitten, että siinä on niin sivumäärä, sivu viisi ja tässä runossa sen kommentaari. Ja sitten se on niinku koko kirja on, on niinku ja tällainen ajatus, että se niinku... ja tästä selitysteoksesta tämä niin kuin vuosikausia oikeastaan pyöri mun mielessä ja sit mä niinku päätin sitten engelkirjan jälkeen, halusin tehdä vähän jotain toisenlaista ja sitten mä päätin niin kun alkaa tätä kokeilla ja, sitten, ja teinkin tätä. Mutta silloin tämä ikään kuin kirja, mistä tää kirja, ää, ko, mitä tämä kirja kommentoi, oli niin kun toinen kuin tämä sydänleikkauskirja. vasta kun mä itse sitten ää, tota, sattuneista syistä jouduin niin sydänleikkaukseen, niin mä keksin, että et si, mähän teen tämmöisen auto tavallaan fiktiivisen kirjan tästä sisäkirjasta tavallaan, että vähän, sit mä kuskon, mulla on nyt hyvät havaintomaailmat siitä maailmasta ja, sit mä sain semmoista, jotenkin semmoista, niin kun, se lähti niin kuin, oikeastaan sitä kautta eloon tuo koko homma. Ja sitä kautta sit se muoto alkoi perustelemaan sellaista ajatusta, että mä en olisi ikinä ikimaailmassa jaksanut kirjoittaa, tai en olisi halunnut kirjoittaa ää, siitä omasta sairaudestani niin yksi yhteen tai niin yksin omaan siitä kirjaa. Että mulla oli sitten semmoinen että tässä oli semmoinen että tämä muoto mahdollisti sen, että mä pystyin niin ottamaan kirjoittamaan sitä, niin kuin moninäkökulmaisesti siitä. Ja myöskin itse siitä niin kuin myöskin siitä, miten tällainen sairaus niin kuin kirjoittuu, niin sitten ikään kuin pohtia, niin ikään kuin sitä kielellistämisen prosessia jollain tavalla, miten, miten siitä kirjoitetaan. Versus se, että mä olisin vaan kirjoittanut siitä kirjan tämmöisen omakohtaisen vaikka tapauskertomuksen. Ja silloin mä sain tämmöisen, niin kun, niin kun, niin kun, siinä oli kieltäviä puhujia ja tämmöisiä niin kun ihmisiä, jotka, ää, tai vähän niin kuin, että miten se mun tekstini niin jatkuu muissa ihmisissä mä, ihmisissä, mä ennakoin sitä, tai mitä se saa aikaan niissä muissa ihmisissä, minkälaisia ajatuksia, tunteita. Ja myöskin tässä tapauksessa myös minkälaista uutta kirjallisuutta, kun tuossa on myös ihan muutakin, niin, niin jotenkin tämä alkoi tuntua niin kuin hyvältä tavalta kirjoittaa omakohtaisesta aiheesta. Eli tämmöinen tietynlainen anti-autofiktio tai, tai tietynlainen niin kuin, tavallaan niin kuin, ikään kuin mun tapani tehdä autofiktiota, sirottaa sen niin tavallaan. Niinku moniksi näkökulmiksi. Ja tämä on, tää on niinku sen, ton niinku kuin, niinku kuitenkin päällisin puolin ehkä tuon rakenteen semmonen, voisiko se niinku sisällöllinen niinku pointsi jollain tavalla, että se ei ole pelkästään tällainen abstraktio tai, tai tämmöinen, tämmöinen niinkun, kuin, niinku tavallaan leikki, leikki pelkästään, vaan siinä on tämmöinen, ikään kuin tämmöiset ihan vakavat aikomukset. Äh. Käsitellään kohta toi mm, sydänasia, koska sähän olisit saanut siitä tarinallisesti hyvin koskettavan omakohtaisen kertomuksen. Mennään ihan kohta siihen, mutta sun taustahan on mahdollisen kirjallisuuden seuran yhteisössä ja sä oot ensyklopedimaisia tekstejä julkaissut ja sulla on tavallaan yhteisö, joka hyvin paljon on laventanut proosan kerrontaa. Onko se jollain tavalla läsnä tässä kirjassa? Sen verran täytyy tavallaan korjata tietoa, t tätä tietoa, että et mä en varsinaisesti en kuulu mahdollisen kirjallisuuden seuraan. Ää, siihen kuuluu moni, moni ystäväni ja kollegani, ää, mutta tota, mulla on ollut ilo tavallaan saada mahdollisen kirjallisuusseuran ää, proosa-palkinto. Ja tavallaan, Joo, näin päin. Ja mä oon, tota, niin kun meidän ensuklopediateos tota, palkittiin vuonna 2011 tällä ikään kuin vuoden parhaan prosateoksen tota, palkinnolla, joka on, on hyvin yl ylpeä ja iloinen ja onnellinen siis siksikin, siksi, että se on tällainen niitä harvoja kollegoiden myöntämiä, ää, tota, myöntä, myöntämiä kirjallisuuspalkintoja. Ja sitten se on vielä tämmöinen ikään kuin proosan Ää, keinoja tutkivan yhteisön myöntämään, niin se, se, on hyvin semmoista tavallaan imartelevaa. Mutta tota, toi, toki mun on näiden tämmöisten ihmisten liepeillä mun, mun sit ikään kuin kirjallinen ää, Kotini varmasti niin kuin on, ja, ja myöskin Ensukolopedia on mun, meidän Ensukolopedia-kirja on varmaan mun semmoinen oma kirjallinen korkeakoulu, niin tavallaan missä me vähän opetetti, opetetti opeteltiin kirjoittamaan kahden ystävän Janne Nummelan ja Tommi Nuopposen kanssa, kun meistä 10 vuotta vailla apurahoitusta tavallaan tehtiin. Kirja täyttää tänä vuonna 10 vuotta, eli sen verran kun sitä kirjoitettiin. Ää, Vilja sanoo tässä yhdessä kohdassa, ei tämä ole romaani avosydänleikkauksesta, vaan avosydänleikkaus. Onko se siis avosydänleikkaus kirjallisuuden sydämeen? Toi on hyvä, Hyvin sanottu. Tuota, se kuuluu tuonne kirjaan. <laughs> Mutta tuota, se on paljon sanottu, että kustannustoimittaja halusi tämän takakanteen. Tämän takakannassa lukee, että tämä ei ole kirja avosydänleikkauksesta, vaan avosydänleikkaus. Se voi kuvata kirjaa hyvin, hyvin itse tavallaan. Ehkä näe... Se voi, joo miksei, että se on niinku tavallaan, tämähän on yhden taas yhden puhujan, että tämähän on tämmöinen jotenkin, että tavallaan mä olen vähän niin kaikkien kanssa niin kuin puhujen kanssa vähän niin kuin samaa mieltä tuosta kirjasta, että vaikka ne on niin kuin erimielisiä, niin kirjan alussahan lukee, että kaikkien henkilöiden esikuvana olen minä itse. Ja tavallaan tämä on niin tapa myöskin kirjoittaa vähän niin elämäkerrallisesti niin, että saat Sun ei tarvitse olla niin yhtä mieltä asioista, koska niin kuin tiedetään, niin niin tavallaan sen tyyppinen mielipiteisiinsä ankkuroituminen ei edes ole kovin viisasta, koska ne, niillä on tapana muuttua. Ja mielipiteillä ja tunteilla on tapana mullakin niin kuin usein ihan päiväkohtaisesti muuttua, eli jopa tuntikohtaisesti tai minuuttikohtaisesti, niin, niin tota, tämä mahdollistaa, mahdollistaa tai muoto myös ikään kuin vähän niin kuin kaikkien fiilisten kirjoittamisen, eikä sitten tarvitse päättää, että että en pidä tästä kirjasta ja kirjoitanpa nyt siitä näkökulmasta tai, tai, pidän valtavasti ja kirjoitanpa siitä näkökulmasta, vaan, vaan milloin mitäkin. Niin kuin aina tietenkin on, että on hyvin vaihteleva se prosessi, kun niitä lukee, että minkälaisia erilaisia tunteita siinä tavallaan käy läpi ja miten sitä sitten siitä nauttii ja miten sitä alkaa vastustamaan ja inhoamaan ja, ja niin poispäin. Niin tässä on tällaista. Tämä on kirja, joka houkuttelee ja koukuttaa ajattelemaan. Mä olen muutamien henkilöhahmojensi kanssa aika jyrkästikin eri mieltä varmaan tässä keskustelussa tulee ilmi. Mutta pysytään vielä sydämessä. Tuota, sä kirjoitat en yhdessä kohdassa, sydänsurut ovat itserakkautta ja sitten oli puhetta yhteisestä ystävästä, jonka sydämestä Takotsubo teki selvää. Tämä on tieteellinen termi, joka kuvaa sitä, että jos ihminen kokee suuren järkytyksen tai suuren, suuren sydän surun, niin se saattaa saada sydänkohtauksen siitä. Tämä on mun mielestä erittäin niin kuin hieno ottaa tämän sydän keskiöön, koska se on ihmisessä niin outo elin. Eikö tämä ole ihan lääketieteellinen tosiasia tämmöinen? Ehdottomasti, ja tämä on tuota, että kun puhutaan, että sydän särkyy, niin se ei ole metaforinen ilmaisu, vaan se on aivan fysiologinen ilmaisu. Ja, ja tavallaan, että ihminen, ää, jos jolla on voimakkaita rakkaushuolia tai pettymyksiä rakkaudessa, niin sydän voi todella hengenvaarallisesti myös siitä särkyä. Että, että tämmöinen takotsuponiminen sydänhalvaus on ei nyt ehkä niin hirveän tavallinen lääketieteellinen sydäntapahtuma, mutta ei nyt aivan, aivan tavallaan niin kuin... Niin kuin huippuharvinainenkaan. tunnen muun muassa yhden ihmisen, jolla on käynyt näin. Hän tota, kyllä sitten siitä selvisi. Tässä on, tässä on siis kuvittelen hahmo Jan Holm, joka joutuu sydämen avoleikkaukseen vai avosydänleikkaus. Kumpi se on se oikea termi? Avosydänleikkaus. On. Ja sitten tuota, sä pääset niin kuin runollisestikin kuvaamaan tätä sydäntä. Meillä kaikilla on määrä, määrämme sydämenlyöntejä. Kun aika on tullut, sydämet sammuvat vuoron perään niin kuin katu lyhdyt aamun valoon. Siellä täällä pitkin tätä kirjaa on, siis sieltä puskee se runoilija esille. Siellä on kauniita lauseita ja tosiaan sydän siinä kes keskiössä. Mutta tuota nyt otetaan semmoinen pieni yksityiskohta, joka saattaa tuntua sinusta mauttomalta, mutta Holmin leikannut kirurgi. Mohamed Salah on saman niminen kuin Liverpoolin erittäin hyvä jalkapalloilija. Sattumako? <totot> Tää, niin, hyvä, hyvä. Niin, toi... <tot> ei, Sä kuitenkin ei... katot jalkapalloa. Kyllä, mä eilenkin matsin katoin, siellä ei Salahia kyllä pelaamassa, mutta... Salahan on egyptiläinen Jalkapalloilija ja pelaa kyllä Liverpoolin tuota, suuri tähti. Ei se tuossa mielessä täysin sattuma ainakaan voi olla, koska mä tota, en ole Liverpool-fani, mutta, mutta, tota, mutta mä salahin niin kuin, tavallaan toki tiedän. Ja kaikki, jotka vähääkään jalkapalloa seuraa, niin tietää on Muhammad Salah. Tota... mutta se tavalla, että jos pitäisi... Tämä jotenkin kuvaa myös tämän kirjan äh, semmoista tekemistä muutenkin, että tietysti mielessä, ja se on, mä olevan kirjoittajana niin kuin siinä tavallaan pisteessä niin kuin nyt tehtyä niin sitä, ne sitä vuosikymmenet, mitä olen tehnyt, niin, niin, mä niin kuin uskon enemmän vaistoihin kuin ennen, paljon, tässä kirjassa paljon enemmän kuin Engelkirjassa. Ja tavallaan se, että ne, tämän tyyppiset analogiat, että se nimi on Muhammed Salah, niin sit se, on, niin se on sen nimi tavallaan ja sitä ei niin tarvitse. Mä en ole enää teatterikorkeakoulussa. Pirkko Saisio ei, ei, kysy multa enää, että miksi tämän nimi on sitten Muhammed Salah. Mä saan kirjoittaa niin kuin haluan ja laittaa sen nimeksi Muhammed Salah. Se ei kuulu niin kuin, tavallaan. Sitten mä teen näin. Ja sit se, niin kun, nyt se on totta, että se on sama nimi. Mutta sitten mä tota, annan niiden merkitysten niin myös olla niin kun, tavallaan paljon vapaammin elää tuossa kirjassa kuin kuin aikaisemmissa töissäni. Et siinä on semmoinen niin tavallaan niin vaisto, että tämä niin kuuluu olla näin ja tämä jotenkin tavallaan tekee hyvää tälle kirjalle ja lisää sen merkityksiä ja sen kerrostumia. Ja sitten tavallaan, ja tämä monessa muussa kohdassa, mä oon antanut tämän tyyppiselle vaistolle tavallaan niin enemmän enemmän valtaa. Ja se on sellaista luottamista siihen, että on niin kuin kirjoittanut jo sen verran, että että tavallaan ne, ne, ne tavallaan niin kuin just tällainen, että voidaan päästä vapaaksi niitä kaloja sinne tuolla, tuota tekstin virtaan. Joo, ja se myös kuvaa tiettyä leikillisyyttä, leikkimäisyyttä, huumoria, mitä tässä kirjassa myös pirskahtelee sieltä täältä. Tuota täällä on, on, sitten näitä ajatuksia kirjallisuudesta, että, tuota, mm, että jos niin kun sä päästät Werneri ääneen, että suomalaiset romaanit ovat joko ideologisia tai lapsellisia, ideologiset ovat tavisten kirjoittamien, ne suhtautuvat moraalisin äänenpainoin maailman tilaan, maailman, joka on heille kaikki, kaikille yhteinen ja selkeä. Niin tuota, Näistä tulee nimenomaan se ajatus, että nämä väittämät ei välttämättä ole sun oma asia, mutta miksi sä provosoit, ainakin minua sä provosoit näillä väittämillä? Niin, toi on hyvä, ylipäätään hyvä kysymys, että missä määrin toi on niin kuin tavallaan niin kuin provokatiivinen kirja. Että, et toihan on ehkä juuri se, että se on monta kirjaa, siinä on monta polkua se on niin kuin vähän lukijansa mukainen kirja enemmän kuin joku muu kirja on. Et siinä on niin kuin näitä vaihtoehtoisia tapoja lukea sen. että kukin ehkä lukee sen, niin kuin painottaa tuossa kirjassa ikään kuin sitä materiaalia, mikä sille on läheisintä. Et ehkä kirjallisuustoimittajalle se on sit se tavallaan, mikä on, mistä puhutaan ensin kotimaisesta kirjallisuudesta, niin kuin tämä. Mutta tavallaan ne kaikki, niin kuten tuossa totesinkin, ne kaikki on tavallaan totta. Mutta niin on, niin semmoisia, että mähän en usko sitten ton tyyppisiin väitelauseisiin. Ne on vähän tommosia niin kuin ravintolan pöydässä saatetaan niin kuin provosoitua tavallaan väittämään tällaista niin jotenkin hirveän yleistä kotimaisesta kirjallisuudesta. Ja silloinhan se on aina kapea, että, että siinä on kuitenkin niin reuna-alueilla ja meidän katka, katseemme katveissa tapahtuu kuitenkin, sit kuitenkin täysin päinvastaista liikehdintää, kun, kun voidaan väittää. Et toi on tommonen... sen tarkoitus ei ole, oo... no joo, va vaikea sanoa että tavallaan, eh ehkä sen tarkoitus on kirjoitushetkellä vähän on olla niinku provokatiivinen, että se... Et mä oon antanut niinku itsenäinen luvan kirjoittaa hyvin, niinku tavalla monenlaisista lähtökohdista tuohon tekstiä. Et yksi niistä varmasti on tällainen, niinku, niinku tällainen niin päivittäisaiheiden provokaatio. Että justiin esimerkiksi Otavan johtoon kuuluva ihminen sanoi, että hänellä oli tavallaan vähän niin kuin jännitysromaania olisi lukenut, kertoi mulle, että kun hän luki, tota, että milloin tavallaan tuleeko seuraavallakin sivulla joku piikki häntä itseään kohtaan tai, tai tota, kustantajaa kustantajaa kohtaan. Jussi, mä olin vähän ihmeessä, että mä olen kirjoittanut tavallaan mielestäni kuitenkin tämmöisen aika kauniin ja herkän kirjan niin kuin, niin kuin, tuota, omista sisäisestä maailmasta, niin että miten tämä nyt voi provosoida. Että mä, etsi, tavallaan, että itsekin vähän sit pääsen aina unohtamaan sen, että minkälaisia säikeitä tuolla niin on. No, kun lukija lukee kirjaa, niin tavallaan ajatus kulkee eteenpäin, aavistelee mitä on tulossa. Se juoksee edemmäksi kuin ne sanat, mitkä ovat silmien edessä juuri. Niin, niin minäkin tein tässä ja rupesin miettimään, että mit, mi, mikä, mikä tässä on kokonaisuus, miten tämä jäsentyy, jäsentyykö tämä jollain tavalla. ja ja siinäkin mielessä tämä kirja houkutti monella tavalla ajattelemaan ja käsittelemään näitä asioita. Tuota, koskaan ei ole asia sillä tavalla, että se on joko tai, useimmiten se on sekä että. Siksi kysyn tällä tavalla, kun mietit kirjan muotoa, rakennetta ja sitten kun ajatellaan tämän hetken kirjallisuuskeskustelua, varsinkin viime viimeaikaista keskustelua kirjallisuuskritiikistä, niin löytyivätkö nämä yhdessä tähän kirjaan? Tavallaan, iskikö tämä tavallaan siihen, että tässä on ne molemmat? Äh, siis kri... Ajan kuva siitä kirjallisuuskeskustelusta, mitä käydään para-aikaa, plus että se on muodollisesti kokeileva. Joo, kyllä se... Mm. Silloin kun mä kirjoitin tota, niin äh, nythän mun kustannustoimittaja puhuu niin kuin tavallaan taivaallinen vastaanotto, vastaanoton vastaanottokirjasta, eli mun seuraavasta kirjasta, koska tämä kirja kirjoittaa sitä koko ajan. Tavallaan. Tämäkin, että kun me ollaan täällä, niin on, sit mä kirjoitan tästä tavallaan siihen vastaanottoon. Ja tavallaan, jos sitten ellen kirjoita sitten vallan jostakin muusta aiheesta. Niin tota, mutta kuitenkin se ainakin, jos sitä ei kirjoita, niin ainakin se kirjoittuu maailmassa koko ajan, koska se on ajankohtainen. Mutta silloin ei käyty mitään tällaista kritiikkikeskustelua, kun mä kirjoitin sitä, että ehkä se on juuri tavallaan tämän mun kirjani kirjoittama, kirjoittamaa kirjoittama kritiikkikeskustelua. No ei, se viittaa ehkä tähän Mikin tota, tapaukseen ja. ainakin se oli viimeinen iso kritiikkikeskustelu. Oli tämä missä Miki tavallaan ei ollut tyytyväinen tähän Hesarin, Hesarin tota, arvioon. Joo, mutta viittaan myös laajemminkin niihin muotokokeiluihin, mitä romani kerronnassa minun silmiini ainakin on viime aikoina tapahtunut. Otetaan Kari Hotakaisen tarinakirja pari vuoden, vuoden takaa, reilu vuoden takaa, ja sitten Marjoniemen viime kuuleminen, sinun taivaallinen vastaanotto, Miki Liukkosen elämäesipuhe, ne kaikki hyvin erikoisella, mutta samansuuntaisella tavalla kokeilevat romaanikerronnan muotoa. ja tuota, Siinä mielessä tämä on ajankuvaa niin kerronnallisesti, mutta ajankuvaa myös tähän kirjallisuuskeskusteluun, koska mulle tuli ajatus siitä, että talla, tällä tavallahan ihmiset somessa keskustelevat heittävät väittämiä kirjallisuudesta tai jostain ilmiöstä, ja sitten niistä, mitä päivän mittaan minäkin luen, niistä muodostuu se päivän tarina minulle, niin siinä mielessä tämä on ajankuva myös. Joo, tossa mielessä kyllä joo, että se vaikut, varmasti tavallaan tietoisestikin on ää, niin kuin fragmentaarinen muoto, niin kuin muistuttaa tällaista re reseptiota tavallaan Twitter kautta Facebook, ja on muodoltaan justiin niin hyvin niin pitkälle saman Sama mittainen, siis siltä osin, kun toi kirja tavallaan ikään kuin käsittelee niin kuin romaanin poetiikkaa tai, tai tota, kirjallisuusinstituution suhtautumista kokeelliseen kirjallisuuteen tai, tai tämän tyyppisiä päivän polttavia kysymyksiä. Tietenkin on muistettava, että sekin on lopulta niin kuin kaikki tuossa kirjassa on, on niin kuin vähemmistöä tuossa kirjassa. Tossa kirjassa ei tavallaan oikeastaan mikään asia ole siellä. Enemmistöstä tai keskiössä, paitsi ehkä tämä Jan Holmin ää, sydänleikkaus. Mutta se on tota... joo. Siellä on myös vähän, että oikeastaan eniten on kuvauksessa Rauno, joka ajaa taksia läpi Helsingin. Siitä muodostuu jonkinlainen siis sellainen, ja matkahan on aina hyvä tapa niin kun, hyvää metafora ja hyvä tapa kuvata, niin rauna ajaa taksia ympäri Helsinki, hänen törmätään useamman kerran. Mutta, tuot, äh, mutta, mutta äh, mennään muutamiin tällaisiin teeseihin tai siis väittämiin, että kun äh, kirjoitat, että kirjallisuuden merkityksen yleinen kaikkoaminen on vapauttanut kirjailijat kirjoittamaan, mitä huvittaa, kauan odotettu vapaus on vihdoin koittamassa, niin Mä nyt kyllä olisin eri mieltä siitä, että kyllähän kirjallisuuden merkitys on edelleen kovaa. Niin, kyllä se minulle on tavallaan ihan aivan ensisijainen, sijainen, mutta tämähän on vähän tällainen myöskin satiirinen ilmaisu. Koska, niin, on aika paljon siellä täällä jokain. Koska, koska tota toi, se, että kirjallisuuden merkitys, niin sen, jos otetaan vuosikymmenien saatossa, niin kyllähän se tämmöistä ei, ei ole mitenkään väärin ehkä sanoa, että se on, ka on tavallaan kaikkuamisprosessin, äh, äh, ainakin kaikkuamisprosessin keskellä, jos nyt ei tietenkään ka kaikonnut. Mutta se, että, että tällainen ikään kuin marginalisoituminen, ajatellaan, että ennen oli kuitenkin tällaista, tällainen kansalliskirjallisuus, se oli kaiken koko historian historiankirjoituksia Suomen. Valta, valtakunnan tällaisessa aivan keskiössä kirjallisuus, Ää, niin tavallaan se, niin kyllähän se, se, se tavallaan niin kuin sen tyyppinen, niin koko ajan se on niin kuin marga, marginalisoitunut, mutta siinä mielessä tuo väite, että, että siksi, koska se ei ole niin valokeilassa enää kuin on joskus oli ja on muut ajanvietteet ovat vallanneet, tilaa lukemiselta ja kirja, kirjo, kirjallisuudelta, niin, niin että se sitten olisi jotenkin muuttanut kirjallisuutta parempaan suuntaan, niin, niin näinhän ei ole, että, että tuota, nykykirjallisuushan on paljon paljon estoisempaa kuin kun kirjallisuus oli tavallaan muutamia vuosikymmeniä sitten vaikka siis aiheiltaan toteutustavoiltaan, mutta tämä liittyy myös ehkä tämmöiseen niin muutenkin me, meidän ajalle. Ää, tai ju, juuri meidän ajalle niin tyyp, tyypilliseen tai tällaiseen, niin kun, ehkä varovaisuuteen keskustelun aiheiden ja ilmaisujen kanssa nettiaille tyypilliseen tietän, että mihin viittaan, niin tavallaan se, että niin tämä muutoshan on päinvastainen, kirjallisuus on, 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 on tota, konservatiivisempaa kuin ennen. Ö, ehkä voin olla samaa mieltä tu tuosta asiasta sun kanssa, mutta mikä on se, mikä pilkahtaa siellä täällä, että kirjailija jatkuvasti miettii sitä omaa merkitystään ja sitä, että saako hän sitä huomiota. Jotenkin siis sellainen, sellainen riittämättömyyden tunne kirjailijan, kirjailijana olemisesta pilkahtaa sieltä täältä. Se ei voi olla sinun omaa kokemustasi, koska olet arvostettu kirjailija, mutta kun keskustelee kirjailijoiden kanssa, niin moni on sitä mieltä, että he eivät saa huomiota ja he eivät niin kuin näy tarpeeksi kritiikeissä ja muissa. Siis ei se nyt voi olla pelkästään huono itsetunto, mutta jotain, jostain se kertoo. Se tulee muutamissa kohdissa täällä. Joo, mulla on, on niin tämä Jan, Holm, Jan Holmin tilanne kirjailijana on hyvin niin kuin tavallaan samanlainen kuin mulla itselläni. Ja tota, ihan saman nimiset teoksetkin on kirjoitettuna. Ja, ja, tota, mutta sitten tässä kirjassa on myös sit tällainen ä, nuori kirjailijaksi aikova tämmöinen Minttu-hahmo. Ja sitten mintun kautta, joka on sitten kriittisessä korkeakoulussa opiskeleva tota, ä, nuori nainen, joka, joka haluaa julkaista esikoisromaaniinsa, jota ei ole vielä tapahtunut ja jonka sitten paras kaveri on saanut läpi, läpi niin Tämän kautta tavallaan sitten tässä käsitellään tätä, ää, tämän, juuri näitä kysymyksiä, mistä, mistä niin kuin sä puhuit tavallaan kirjan huomiosta. Ja, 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 tota, ja koko siitä tavallaan kirjallisen maailman semmoisesta raskaudesta ja epäreiluudesta ja sattumanvaraisuudesta, kirjallisen huomion ja, ja tämän tyyppisistä kysymyksistä. Ja hyvinkin tavallaan aika semmoisella niin kuin, niin kuin voisi sanoa, että ponnekkaalla ja tämmöisellä tunteellisella tavalla myöskin. Et, niin kuin, ja siinähän kyllä se siis on yksi sellainen tapa, mä tykän, vähän niin kuin, se on yksi puoli minu, myös minusta kirjailijana, että, että se vaikka tavallaan mulle on käynyt – kirjailijana paremmin kuin sitten ehkä, no Mintulle ei tiedä miten hänelle käy, mutta, siis niin kuin, siltikin niinku se on kirjailijatyössä jotain semmoista niin, niinku erikoista, että, se on niinku että, et et siinä menee vähän niin kuin semmoinen helposti semmoinen suhteellisuuden taju, että siinä, ei, sitä, niinku sitä, ja sitä paitsi siitä, että mitä ihmiset niinku kirjasta oikeasti ajattelevat ja pitävät, niin sitä ei oikeastaan niin sillä tavalla ihan vääristymättömänä oikein saa edes niin kuin sitä palautetta itselleen. Et se voi olla, että, että kirja on niin kuin ihan pidetty, mutta sitten nettiin joku on kirjoittanut siitä, että se on ihan, ihan surkea. Ja tämä sitten jää, jää siksi käsitykseksi kirjasta. Ja, tai, tai jotain vastaavaa, että joskus ennenhän se oli tavallaan, vielä, vielä vähemmän oli mitään kanavia tavallaan saada palautetta lukijoilta että siinä on tavallaan se, jotenkin siinä rakenteessa jotain sellaista vainoharhaisuutta tavallaan niin kuin aiheuttavaa. Siinä ollaan kammiossa kaksi, vuotta, kaksi, kolme vuotta keskimäärin sen verran kirjan julkaiseminen, romaanin julkaiseminen kestää, niin kirjoittaminen kestää, niin sitten tullaan, niin se on joku, siinä on, että se hirveä, siinä on hirvittävä niin tunnelataus yleensä kirja sit siinä, että aletaan Alkaa se vaikea vaihe, kun seuraavaa kirjaa ei ole aloitettu ja edellinen on julkaistu, niin sitten tavallaan jotenkin googletellaan päivittäin, että onko joku kirjoittanut siitä jotain, semmoisena hirvittävän jotenkin paatoksellisessa mielialassa vielä. Harvapa, harvapa niin kuin ihminen, joka esimerkiksi nettiin laittelee Tuota, kirjoista tuota, juttuja, niin, niin tavallaan ymmärtää, mikä merkitys sillä on kirjailijalle, kun ne lukee sitä. Tällä ei tarkoita syyttää ketään, ihan vapaasti voi kirjoittaa mitä haluaa, mutta kirjalleen ehkä kannattaa olla enemmän menemättä katsomaan niitä. Niin, blogeja on aika paljon. Tässähän kirjassa on Linnea, joka on saanut kirjan julki, mutta mua kiinnosti Mirvan niin kuin lausunnot kirjallisuudesta. Ne oli mulle mielenkiintoisia. Joo. Mutta Mirva ei ollut vielä julkaissut mitään. Ei, Vai, sehän joo. oli tämmöinen vapaa sielu, ei välttämättä ehkä koskaan julkaisekaan mitään, että tämmöinen Mintun tämmöinen jonkunlainen niinku, niinku kaveriota, hän hänen jonka tämmöistä taiteellista ehdottomuutta ja ää, tinkimättömyyttä ja tällaista niinku hän, hän niinku ihailee, mutta se on tämmöinen ehkä niitä toimijoita, jotka ei sitten tota konservatiivisessa kirjamuodossa Sivotaanko koskaan Siivotaanko yksi ajatusmahdollisuus pois mielestä, joka kävääs mulla mielessä, kun tässä on kuitenkin se yhteys, että olet itse ollut avosydänleikkauksessa, ja tässä kerrotaan siitä, niin siitähän voisi kuvitella, kun, kun yleensä sydänkohtauksen ja sydänleikkauksen myötä, ja se on melkein 50-50 prossaa mahdollista saada myös mieleen vaikuttavia muutoksia, se on niin raskas henkinen prosessi, niin, niin tämä kirjahan ei ole kuvaa mielen pirstaloitumisesta. <tosan> <tosan> niin aivan, jos äh, ei, ei sen tarkoitus ole se, että se, tota, on tässä tietenkin se mahdollisuus, että kirjailija on tullut tota, leikkauksen jälkeen hulluksi ja kirjoittanut tällaisen kirjan silloinhan mä en välttämättä itse sitä ymmärtäisi tavallaan sulle kertoa, että näin on käy. Niin, mutta mä siivosin itse sen mielestäni ja pois, pois että el, elä, elä, nyt tästä tota, ajattele, että en katsoa, näin, ehkä, joku, silloin. ehkä joku lukija tavallaan, joka on engelkirjan jälkeen hämmästynyt, mitä, mitä täällä nyt tapahtuu, niin on saattanut ajatella näin, joka on, joka on, sitten, ehkä, joka on tiennyt tän, että, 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 että voi olla tällaisia kognitiivisia vaikutuksia mutta tota, mut silti, joo, ei, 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 mä en missään nimessä tavallaan niin kuin, niin kuin näistä niin kuin, tota muotoa siltavalla ikään kuin, että se olisi niin kuin patologisoitavissa tuolla tavalla, että se on että et, tavallaan niin kuin, Monethan fragmentaariset teokset ja nerokkaat teokset kautta historian niin kertoo itse asiassa, niin kuin, tai voi kertoa niin tämmöistä mielen tavallaan pirstonnoisuudesta. Että on ehkä tämmöinen enemmänkin hetkellisten totuuden ensyklopedia, jossa niin kuin tavallaan mun tarkoitus on äh, niin kuin tavallaan kirjata, kirjata tämmöistä niin kuin ikään kuin haihtuvaisia ja hetkellisiä tavallaan niin kuin, ää, tunteita ja ajatuksia tuon muodon kanssa. Mutta on tota niin kuin ihan hyvä kela kyllä mun mielestä, eikä lainkaan mua, mua niin kuin haittaa. <laughs> haittaa. Yksi mielenkiintoinen ähm, pieni kohta siellä oli sellainen kuin päähahmo Jan Holm, Siis kirjailija. Hän rupesi laskemaan oikein, että minkälaisen tarinan hänen pitäisi kirjoittaa, että saisi niin kokonaisen ihmisen elämän mahtumaan siihen, että et tota 27 375 päivää, että jos ihminen olisi 75 vuotta vanha ja kuvaisi ihmisen jokaisen päivän, niin... Yhdelle päivälle jäisi aika lailla vähän tilaa. Jos yksi päivä olisi 20 sanaa, eli pari virkettä, teoksesta tulisi 547 500 sanaa käsittävä teos, ja siinä olisi niin kuin 10 tavallisen romaanin mitta, ja viisi sanaa per päivä olisi 2,5 romaania. Siis tällä tavalla kirjoittainhan ei tule niin kuin oikein järkevää. Siis kirjailijan tehtävä on tiivistää ja karsia ja karsia. Äsken mainittu Miki Liukkonen, hän teki sen yrityksen tai teki sen työn, ei yrityksen, vaan sen työn, että hän kirjasi ylös valtavan määrän asioita, jotka ihminen, joiden ääressä ihminen on. Ja siitä tuli 1036 sivua. Mutta tässä niin tämä esimerkki on siitä hyvä, että kirjailijan täytyy karsia jäsentää koko ajan jättää pois. Mitenköhän sä yhdessä kohdassa kirjoititkin, mulle ei ole nyt tässä sitä muistiinpanoa, mutta se, että, että, se, että siitä jää vaan se olennainen, sitten vasta pääsee kirjoittamaan. Jotenkin tälleen se ajatus oli. Joo, se on joo, tosiaan, että se... Äh, tota, mutta toihan on juuri se, että jos me kirjoittaisiin ihmiselämän jokainen päivä, niin, niin sitten se niin kun, mikään karsiminen ei riittäisi tavallaan. Et jos karsit yhteen lauseeseen, niin sekin on liian paljon tavallaan tässä keskimäärässä. Mm. <laughs> niin tavallaan sit, sit ajatellaan, että niin, on, sit hyvä kirjallisuus on, on niinku, aina myös niinku, tiheysvaihteluita. Tavallaan, että, et yleensä toskin sanotaan, että joutavista asioista kannattaa kirjoittaa laveasti ja ja sitten tärkeistä asioista napakasti tavallaan, että ehkä tämä nyt ei sovi semmoiseksi yleiseksi ohjeeksi kirjoittamiselle, mutta, mutta, mutta ne kirjalliset tehot niin kuin sijaitsevat tämän tyyppisissä paradokseissa niin kuin tavallaan ajankäytönkin suhteen, että usein voi olla, että se tihentymä on lyhyt juttu ja sitten vaikka kulut ja kul kulku sinne, on sitten se niinku pidempi ja, ja niin poispäin. Mutta tämähän on tämmöistä taas niinku tämmöisten tiivistettyjen esanssien proosaa, mitä mä kirjoitan tässä, että, että, siinä pyritään kirjoittamaan mahdollisimman vähällä niin päästä, niin päästä, ikään kuin että päästä ja seuraamaan asiaan. Et tässä on vähän tämmöinen ennätysmäinen pyrkimys kirjoittaa mahdollisimman monesta asiasta tähän kirjaan. Ja sitten jos kun kuitenkin tuossa on nyt 400 sivua tai sukkuta kuinkin, niin, niin sitten, ja se on jo ihan romaanin mitta, niin, niin sitten täytyy niin kuin hyvin lyhyesti ne asiat, asiat, tavallaan kertoa, jotta, jotta siinä niin ehtisi mihinkään. Ja tossakin osittain sitten ne, sit siinä saattaa olla hyvinkin semmoisia joutavuuksia, missä sitä aikaa sitten tavallaan tuhlataan, mutta sillä tavalla luodaan sitten semmoista kerronnan, kerronnan tavallaan rytmi, rytmiä ja sitten semmoista arvaamattomuutta, arvaamattomuutta siihen tavallaan niin maailmaan. Teistä kuudesta neljällä on ö, yhteys teatteriin. Teatterikorkeakoulun dramaturgialinja on tuottanut tavattoman paljon hyvää kirjallisuutta Suomeen. Jos, ö, jos ajatellaan jo aiemmin mainittua Pirkko Saision epäröintiä kirjaa, niin se, siinä on jotain aivan aavistus samankaltaisuudesta. Tätä passiota en ole vielä lukenut, mutta mutta onko tämä kirja tavallaan myös sellainen, mikä olisi esimerkki tai käsikirja kirjailijoille? Tai kirjailijaksi aikovalle, koska osoitat, miten hyvin teemoja voidaan lähteä kehittämään. Kirjoitatkin, Sä teemojen on annettava syntyä luonnollisesti, jos aihe on elinkelpoinen. Se tuottaa luontevia ja voimakkaita teemoja itsestään. Niin tässä on lukematon määrä, tai luettu, luettu määrä teemoja. <laughs> Olen lukenut. <laughs> ja, joo, siis tämähän on... Kun on tällaista kirjallista self-helppiä myöskin, että jotkut tavallaan, niin on, tai joku kirjailija Tota, totesi näin. Tota, sinä olen hirveän tyytyväinen siihen. Mutta, mutta tavallaan viitatko nyt, haluatko siis, että niin tästä, tästä, tämän kirjan teemoista, että tässä on paljon. Joo, se on kyllä tarkoituksellista, että siinä on paljon. Mutta siinä on myöskin kyllä pyritty, jos viittaa dramaturgian opintoihin, niin, niin tavallaan siinä on pyritty sitten kyllä näitä, näitä ikään kuin kirjan sisäisiä temaattisia virtoja kyllä kaitsemaan myöskin ja, niitä myöskin vaalimaan. Mutta, mutta, ei koskaan niin, että ne yksi, mikään olisi yksin omaan niin, vaan se on, se on rakenteellisesti myös jatkuvassa semmoisessa tavallaan liikkeessä tai lähellä semmoista, ää, ei nyt kaaukseksi yltymistä, mutta, mutta kuitenkin semmoista tietynlaista repeilyä. Että se, niin se, on, se on niin kuin tavallaan, me takahuoneessa puhuttiin musiikista ja friatsista ja John Jornista ja tällaisista niin, niin innoittajista, niin tuon kirjan, mikä on semmoinen ehkä näkymätön yksi dramaturginen sellainen asia, mikä on ehkä tyypillistä, esim, tyypillinen esimerkki, millä, minkälaisia periaatteita mä olen tätä kirjoittanut, niin mä olen kirjoittanut tätä semmoisen, että semmoinen lineaarinen lukutapahtumassa niin kuin tapahtuva musiikillisuus on, on niin kuin tavallaan tärkeää. Et siinä tavallaan mä, et kun, ihan kun sitä lähtee luke, luke, lukemaan sitä kirjaa, niin että siinä on semmoista improvisatorista vaihtelua. Ja sit ne vaihtelut on niin kuin tekstin pituuksien vaihtelua, niitten ehkä jonkunlaista tyylilain vaihtelua, aiheiden variaatiota ää, ja erilaisten asioiden toistumisia, temaattisia toistumisia. Mutta se niin kuin, Tavallaan se järjestysperiaate ei mene, mene sillä tavalla, kuin ehkä perinteisesti proosaa järjestellään, eli jonkun päähenkilön tavallaan niin kuin tapahtumien kautta sitäkin tässä on, mutta, mutta se, tavallaan, että se, se on tämän tyyppisten improvisatoristen niin parametrien tavallaan kaitsimista. Samalla tavalla, kuin kuuntelee äh, vaikka äh, jonkun No, sanotaan nyt jonkun saksofonistin sooloa, niin se, niinku, tavallaan siinä on se tietynlainen temaattinen toistuvuus, mutta samaan aikaan siinä on sellainen niinku, niinku, ar tavallaan arvaamattomuus. Ja tämmönen, siinä on, siis tämän, tämän tyyppinen periaate on mulle ollut niinku tosi tärkeää. Ja se, on, se voi kuulostaa maltakin tai jos tietäisit, miten, pikkutarkasti mä oon sitä ajatellut. Koska sit on saattanut olla teksti, jonka mä oon halunnut sinne sikaan, mutta se ei ole, sille ei ole paikkaa tavallaan. Ja muutenkin mulla oli sellainen ajatus, että, toi, että, siihen nähden, jos joku ajattelee, että se on niin kuin, vähän niin kuin aika tekstikokoelma, niin toki se sitäkin on, mutta sitä kaaosta on kyllä tavallaan niin pyritty hallitsemaan ja muokkaamaan, että esimerkkinä se, että mä halusin tuosta pidemmän kuin meidän ensyklopedia, joka on 499, ja tota, mä en saanut sitä. Mä käytin pitkiä aikaa lopuksi, että mä halusin kirjoittaa niin kun, mitä vaan, jotta mä saisin niin kun, kasvatettua tuota kirjaa, koska mulla oli se numeraalinen tavallaan näin. Mutta se oli valmis. Sinne, mä en saanut sinne niin kun, enää mitään. Se, niin kuin kuri niin kun, muodostui sellaiseksi, et se, et, se näy, että mä en saanut sinne mihinkään väliin enää mitään. Se voi kuulostaa niin kuin hassulta, että et voiko olla niin. Mutta ei ei sen niin kuin tavallaan, sitten se sai, sen mittansa. Se oli, silloin tavallaan niin valmis. Et vaikka mä en ihan täysin pysty kontrolloimaan ikään kuin sitä, että mitkä, et miksi tavallaan, mitkä jotkut osatekijät yhtäkkiä niin kuin päättää sen, että se on valmis. Mutta näin, näin se on. Tokihan ne juonteet, mitä mä sitten siihen kirjoitin, vaikka tämän Jan Holmin ja Mintun ja Raunon ja nämä, niin ne, nehän ihan rakennettiin niin dramaturgian lakien per, periaatteella. periaatteilla. Mutta, mutta, kuitenkin sit siellä on paljon sellaisia arvaamattomia, just niin im, ehkä improvisaatioon ja tällaiseen liittyviä kysymyksiä, mistä näkee, mistä vähän niin että se musiikki ei kauhean voi selittää, että kyllä sä nyt tiedät, että se, tavallaan nyt se, siihen enää ei kannata lisää laittaa, mutta jos sun pitäisi niin sanallistaa hirveän selkeästi, että miksi, niin ollaan helposti ongelmissa. E, joo, niin kuin mä oon Täällä aikaisemmin keravalla kertonut, mä kuuntelen aina musiikkia, kun mä luen. Nyt mä kuuntelin Friatsia. Ja kun sitä on kuitenkin tarpeeksi kuunnellut, niin sieltä alkaa korva hahmottaa tiettyjä niin kuin järjestyksiä. Ja vaikka se tuntuu ensi kuulemalta kakofoniselta, mutta kun tarpeeksi kuuntelee Friatsia, niin, niin huomaa sieltä kulkuja, huomaa mitkä palat liittyvät toisiinsa. Se tuli mieleen tässä. Mutta leikkisyyttä osoittaa, Tekstissäsi myös se, että kun jossain kohdassa mainitsit jotenkin sinne päin, että tämä voisi olla kuin ne kohdat, jotka kustannustoimittaja on poistanut. Tai että voisi kirjoittaa kirjan sillä tavalla, että ottaisi vain ne kohdat, joita kustannustoimittaja on poistanut. Niin tuota, mihinkä sillä viittasit? No, viittasin sillä siis tällaisen ja voisiko tällaista, tästä modernismiperustaiseen niin kuin editointityyliin, mikä on vallitseva kuitenkin suomalaisissa, kustannustaloissa ja heidän kustannustoimittajillaan. Siis sitä, että niin kuin pyritään olemaan napakoita ja karsimaan toistot ja rönsyt ja tavallaan tiivistämään ja jollain tavalla ikään kuin... No tämä nyt on hirvittävä yleistys, yleistys kustannustoimittajista, mutta, mutta yhtä kaikki näin tämä kirja niin kuin tahtoo tässä väittää, niin, niin tota, että tämä ei kuulu tähän tekstiin. Ja, ja tavallaan, että me jotenkin kätilöidään sieltä se ikään kuin tekstin teema ja siihen sopivat, tavallaan, sopiva, sopivat lauseet. Ja niin tavallaan tämä on ajatus, että kaikki, mitkä päättyy tälle leikkauspöydälle, jotka leikataan pois, niin jospa tavallaan niistä sitten tekisi sen, tekisi sen kirjan. Ainakin siitä tulisi erilainen, erilainen kirja. Aa, tutta, sama ajatushan tässä on myös siitä, että se kaikki, mitkä jää sitten elokuvan leikkauspöydälle, jotka ei palvele henkilöitä tai juonta tai teemaa, niitä tämmöiset ikään kuin tyhjäkäynnit ja tämän kaltaiset, niin tavallaan niistä saisi sitten kiinnostavan elokuvan, kuin, mitä nämä vallitsevat on. Editorskat tai sellainen kooste. Mutta sattupa niinkin, että sinulla on, mielestäni, on ollut mielestäni tämän hetken Suomen paras kustannustoimittaja merkittävin. Salla Pulli, joka on kustannustoimittanut monta, monta Finlandia-ehdokkaana ollutta kirjaa. Ja hänellä, jos jollakin on näkemyksiä, olisipa mielenkiintoista ollut kärpäisenä katossa, kun Salla luki teksti ensimmäistä kertaa. Tai kun hän teki sinulle poistoja. Ne poistot voisi olla mielenkiintoisia. Tuota, sä vähän tölväset myös Finlandia kirjapalkintoa siinä, että se on romaani, tai siis sinun, yksi sinun hahmosi, että sinä vaan, yksi sinun hahmosi tölväsee Finlandia palkintoa, että kun siitä tuli romaanipalkinto, niin se sitten niin kuin, mm, se tavallaan kavensi sitä euh, romaanin, muotopuolta. Kerros vähän lisää, millä tavalla. Jo, no oikeastaan niin kun, sen mä tuosta muistan tuosta kirjasta tähän teemaan liittyen, että siinä on varmasti Finlandia-instituutio, mutta muutenkin vähän, vähän tota, nätisti tavallaan kritisoidaan, mutta, mutta siinä oli tällainen ajatus, mikä olisi taas ehkä positiivinen, ehkä satiirinen hivenen, mutta positiivinen ajatus, että nyt kun vuodesta olisiko 93 tai jotain sellaista. 92, 92 Arto Mellerin tota, kirjan jälkeen, niin, niin tavallaan muuttu yksinomaan romaanipalkinnoksi. Sehän muuttu vain siksi, että, että siis niin, kun, niin, moni niin tavallaan aforismikokoelma tai runokokoelma voitti sen. Ja sittenhän se tavallaan se suhteellinen myyntiä lisäävä teho tavallaan palkinnolla ei toteudu sitten näiden tota, runokokelmien suhteen niin hyvin kuin romaanien suhteen. Ja, tota, koska kysymys on kuitenkin kau hyvin kaupallisesta kirjallisuuspalkinnosta. Niin, mutta tämä ajatus oli siinä, että nyt kun se on vain romaanipalkinto, niin, niin kaikki runoilijat, näinhän on tapahtunutkin, ja aforistikot ryhtyy tarjoamaan omaa kirjoittamistaan niin romaanimuodossa jolloin tää, tää, näin mäkin on tehnyt, ja niin ja Engelin kaupungista, että saa sen niin markkinoille, sen oma, ne omat tekstit. Ja silloin nää, tää, tämä, niinku, tää ele siis, että näitä kirjoja, niin tai alkaa kirjoittaa romaania, niin, niin, sitten niinku, tavallaan monipuolistaa romaanigenreä. Että tavallaan, että sitten alkaa tulemaan niinku, eri, erilaisia romaaneja. Ja tavallaan, näin, onko näin tapahtunut oikeasti? Jossakin määrin kyllä, mutta on tämä vähän satirinen, satirinen väite. Et nyt sitten ajatus oli se, että jos, jos, nyt sitten kirjasaatio päättäisikin, että tämän vuoden jälkeen niin kuin palautetaan tämä tilanne niin kuin entiselleen, niin, niin, sitten romaani tavallaan taas sitten niin kuin tavallaan muoto, kokeilujen näkökulmasta köyhtyisi, että niin ne palaisivat niin omiin karsinoihinsa ne kirjoittajat alkaisi tavallaan tekemään sitten taas muitakin lajityyppejä, koska ne voisivat sitten kilpailla tästä suurimmasta kirjallisuuspalkinnosta. Mutta tämä nyt on tällainen vähän abstrakti leikkisä ajatus, mutta ehkä siinä on pieni totuuden siemen. Äh, joo, siellä on me, mu, myös lause, harvemmin on niin, että tuotannon myydyin kirja ja mestariteos olisivat eri kirjat. Siis tarkoitat sitä, että tuotannon myydyin kirja ja mestariteos ovat samoja kirjoja, eikö? Niin tässä jo tarkoitetaan näin, että se... ei, ei, joo, näin. Tällainen, tällainen, väite esitetään kyllä joo, mutta eihän se tietenkään niin kuin, tota, tavallaan niin näin sitten tietenkään aina ole. Ei niin, ei niin, nimittäin mä oon käynyt läpi noin 14 kirjapalkintoa vuodesta 1942 viime vuoteen saakka, tehnyt tilastot ja laskenut mies, naisvoittajat ja ehdokkaat ja näin päin pois. Myös lukijoiden suosikit ja nää, niin tuota, Finlandia-palkinnossa lukijoiden suosikki ja ehdokkuus ovat olleet samat vain 36 kertaa ja palkinnon saaneista vain 21 kertaa, siis jos on lukijoiden suosikki, niin silloin on myös myydyin kirja hyvin todennäköisesti näin. Että ei nyt silleen yhteen mene. Mä oon ymmärtänyt, että se, on niin, että se ei ole niin merkityksellinen tavallaan se lukijoiden suosikkiäänestys. äänestys. Että se tavallaan, että niiden äänestäjien määrä on aika pieni kuitenkin suhteessa sitten... Suhteessa sitten siihen tavallaan vaikka siihen kappaleen määrään, mitä voittoja myydään. Mutta, mutta tota, tämä on mun aja, ajatus tavallaan, että se ainakin sen tiedän, että, että lukijoiden suosikkipalkinnon voittaja ei ää, lisää juurikaan myyntiä. Siis tavallaan, että se tuo toi, tämän kuulin juuri markkinointi-ihmisiltä, että, että se, hyvin harva itse asiassa tämän tyyppinen huomio kirja-alalla lisää myyntiä. Että se jalkautuu myynniksi. Se ei, ei, ei jalkaudu myynniksi. Tota. mutta muuten tuo instituutiossa jopa ehdokkuus lisääntyy, joka on, joka on, joka on positiivinen asia. Mennään lopuksi vielä tärkeämpää, eli itse kirjaa. Sä kirjoitat, hyvä kirjailija osaa pitää huolta myös väärinymmärryksen poluista. Ja sitten, miten erikoinen teos vihjauksista koostuva ilta, juoruina seuraavana päivänä jatkuva ilta, huhuista rakentuvat henkilöt. Niin sitähän tämä kirja on. Joo. Ehdottomasti. Juuri näin. Se on, tota, se on, tällainen katedraali tai kirkko, joka rakentuu tavallaan niin kuin toisen käden tai kolmannen käden tiedosta, huhuista, väärin ymmärryksistä, väärin muistamisista. ja niin kuin ylipäätään ihmiselämä rakentuu ja, tavallaan, ja tarinat ihmisistä ja tarinat tapahtumista ja tarinat luetuista kirjoista ja niin. Että harvemmin mitään nyt oikein, oikein tarkasti oikeasti muistetaan ja edes ymmärretään. Ja tossa niin kun tavallaan, että kirja on tämmöinen, joka, jonka ikään kuin merkittävin rakennusaine on, on juuri nämä tavallaan rivien välissä tapahtuvat asiat ja kuvitellut asiat, että kirja oikeastaan vaan esittää tällaisia vähän kuvittelun lähtökohtia jollain tavalla. Ja sitten, ja sitten, sitten tota, siihen kerrotaan myös ihan ihan detaljitasolla myös niin kuin väärie, tietoisesti vääriä tietoja tuossa kirjassa, että ne ei, ole niin kuin, ne ei ole semmoisia kirjailijan epätarkkuuksia, vaan tarkkaa väärinkirjoittamista muun muassa kirjamaailmaan liittyen. Et siinä muun muassa puhutaan kriittisen sävyyn vaikka Otavan ää, puutarhajuhlista. otavasta ei ole puutarhajuhlia, vaan takapihalla hyvin tuota, tuota, semmoista kivikaupungin keskellä olet Niissä ollut monta kertaa niin. ja tämän kaltaisia. Mutta yhtä kaikki juuri näin, että se on tavallaan ehkä sen tarkoitus, että painavin sisältö tuossa kirjassa on niin kuin tavallaan kirjoittamattomissa tai, tai niin kuin aineetonta. Vielä lopuksi. Itse olet laittanut tiedon, että tämä on kuin himmeli. vertaus on siinä mielessä ajatuksia herättävää, että Sehän on koriste, joka roikkuu ilmassa, sen läpi näkyy ja se tavallaan palottelee ilmaa osiin. Miksi himmelivertaus? Se oli semmoinen työ, voisiko sanoa, metafora mun niin tavallaan työskentelyvaiheessa. Ja sitten mä halusin sen laittaa tuon vähän lukuohjeeksi. Se ei välttämättä ihan supertarkka ole, mutta, se, mutta kuitenkin se ehkä kertoo siitä semmoisesta, niin miten mä hahmotan tota romaanimuotoa. Että se on niin kuin hyvin huokoinen, antimateriaalinen, että se on hyvin vähän materiaalinen Ää, juuri tästä fragmentaarisesta oli, olista, niin kuin koottu, tavallaan pienistä osatekijöistä koottu ja hyvin sitten semmoinen hauras niin kuin tavallaan vähän niin kuin käsiin hajoava muoto tai käsiin hajoava kirja jollain tavalla. Ja sitten siinä on tämmöisiä metaforisia ulottuvuuksia et se, ja sitten tämmöinen myös tämmöinen tilallinen kirja, että se ei ole, ei ole tota, vaikka siinä on tämmöisiä lineaarisia juonteita, esimerkiksi vaikka tämä rauno ja tämä sydänleikkauskin on muuten kirjoitettu kronologiaan, että se on niin kuin, vaikka se on, se on siellä vaan niin kuin sit, vain yksi materiaali, mutta se on kuitenkin kirjoitettu, että se tapahtuu siinä niin aikajärjestyksessä. Mutta silti tavallaan se vallitseva siinä muodossa on kuitenkin tämmöinen tilallisuus, että se vähän tapahtuu semmoisessa yhdessä, yhdessä, aulassa. Tuossa lanseerataankin tämmöinen aula-dramaturgia käsite, joka on sitten tämmöinen niin mielikuva ää, romaanin muodosta, joka ei ole tie paikasta toiseen paikkaan, vaan vaan yksi aula, jossa kaikki tapahtuu samassa tilassa ja sisään tulo romaaniin ja ulosmeno tavallaan pois romaanista on niin kuin, näkyvillä. Ja, ja sitten ne tavallaan se tapahtuu sitten tässä, tässä tota, ikään kuin tilallisesti ja vähän niin kuin sekottuen, toisinsa sekottuen. Se, ehkä ne voisi vois ajatella tuommoisena tommosena illanviettona tota romaanit. Se on tämmöinen, tämmöinen, tota, kirjalliset bileet tämmöisessä aulassa. Hyvä, kiitoksia. Onko joku ehtinyt jo lukea tätä kirjaa? Hyvä. Onko sulla kysyttävää Jukka Viikilältä? Tuolla on mikrofoni kävelemässä sua kohti, että se herätti niin paljon kysymyksiä ja niin vaan nyt jäi odottamaan vastauksia. Että se Pidä vähän jättää lähempänä. Jättää niin paljon pohdittavaa. <laughs> ehkä se joskus valkenee, mutta tosi otteessaan piti. No, kiva kuulla. No, Joo. Joo, ei se tavallaan niin kuin... Ehkä tässä niin kuin tunnin verran ehkä ollaan vähän hahmoteltu jotain sen kaltaista, että, se, että siinä tavallaan ehkä lopullista, selitystä kaikelle, niin kuin ei sitten kuitenkaan ole, ehkä tulossakaan, mutta, mutta, se on semmoista ehkä, ehkä, niin kuin, ehkä enemmän semmoista hetkien dramaturgiaa kuin, kuin, tavallaan mitkään aikaisemmat, mitä mä oon, oon, kirjoittanut. Ja tietenkin tällainen tietoinen tavallaan aiheiden ylitsevuotavuus tai paljous, niin niin on sitten tuota, tämmöistä ihan tietoista kirjailijan, tavallaan, kirjailijan ratkaisuja tässä, tässä tapauksessa. Hyvä, kiitoksia. Onko joitakin muita kysymyksiä vielä? Jos ei, kiitoksia läsnäolosta ja... kiitos paljon. Toivottavasti nämä ajat menevät kohti parempaa koko ajan, vaikka luvut näyttävät toista. Tapaamme vielä joulukuussa ja silloin vieraana on Miki Liukkonen.